Jonne Koski, CrossFit Varasto. Tällä kertaa yritetään. Se ei saanut ulos kuvasta tankoa. Vitsi, ajo vai ulos. Niko, mikä se sun tulos oli? 3, 7, 3. Kuinka? 3, 7, 3. Judge. 8 kertaa 13. Okay. Athletes ready. Judge is ready. Tommi. Mitä Niko? Ei ole Judge is ready. Minuutin käydä.
vaan silittää. Yksi. Kaksi. Ja toinen. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Yksitoista. Hyvä kolme. Neljä kierrosta jäljellä. Tuonne kiinni vaan. Kiinni, kiinni vaan. Rauhallisempi tahti, 12. Mut tee koko ajan. 13, tee koko ajan. Ne nyt sä jaksatte, yks vielä. Ai on ne. Noin, sit rentouta niin. Rentouta, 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 rentouta. 5 sekkaa, sit rupeet hyppiin. Ja sitten. Paistelee vaan.
6. 7. Ja kiinni. 8. 30 sekkaa ja jaksaa. 9. 10. No Jonne. 11. 12. 20 sekkaa. Hyvä, paina vaan. 14. 14. 14. 14. 14. Anna mennä nyt! Kiinni vaan hyppiin! Toi mä sain 10 kyllä. Mä en tiedä, mikä on.